Niin viime viikolla pelattiin täyskierros ja mennään peliin Honka Kimi, jonka Honka vei 2-1. Honka oli kyllä niin kuin 1-0-1 tappialla. Joo, se oli hieno perjantai-kierros maagisessa säässä ja Hongalle erittäin tärkeä voitto kotona, että he on kolme aikaisempaa kotipeliä pelannut kaikki tasan ja enemmän tai vähemmän itse sössinyt niitä, että Lahteen vastaan mokasivat rankkarin. Joo. Ja Mariahaminaa ja Interiin vastaan päästivät viime hetkellä myöhäiset tasoitusmaalit, että tämä oli henkisesti todella tärkeä kääntö heille kotona. Joo, todellakin. Et se on näyttänyt vähän siltä, että Hongan niinku peli on ollut silleen, että jätket on loppunut kunto tai että sitten niinku jotenkin peluttamisessa on, että se niinku on loppunut joka niinku erästyyli, tai joka puoli aika on loppunut, niinku, on se eka tai toka, niin 3-5-40 jälkeen, niin sitten on ollut hukassa. Musta tuntuu, että se on enemmän kiinni kyllä yläkerrasta, että ainakin kauden avauksessa Kupsia vastaan, niin se oli Honka, ketä vyörytti Kupsia vastaan. Joo. Viimeiset 20 minuuttia päälle, että en mä usko, että se on Vasaran porukalla kunnosta kiinni, että kyllä se on ehkä enemmän ollut tuosta pääkopasta sitten, että ei ole pystynyt tappaan pelejä kotikentällä vielä tähän mennessä. Nyt oli tärkeä kolmonen. Kyllä, ja maaginen kotivoitto. Kyllä. No mutta sitten toinen oli FC Lahti Rops. Jotkut puhuu, että oli tämmöinen kärkipeli. Mm. Ropsi tietysti on piikkipaikalla ja Lahdella on muutama peli vähemmän, mutta 0-0. Kyllä, tämä tulos maistu Kupsin kannattajalle ehdottomasti siinä. Mutta täytyy sanoa pelistä, että Lahti oli kyllä selkeästi ajatan paikalla ja olisi ansainnut 3 pinnaa, mutta Ropsilta ei mitään pois. Että tiivinä pakettina taistelivat viimeiseen mieheen asti ja hakivat 0-0 ja erittäin hieno taistelutasuri heille. Joo, se pitää sanoa siitä, että viimeis kun mä olin katsoa sitä Lahden peliä pari viikkoa sitten, niin se Vasjuutin kyllä niinku vakuutti. Että se on niinku ihan oikeasti, että se on niinku, siinä on mun mielestä maailmanluokan veska. Että se tapa, miten se pystyy pelaamaan jalallakin ja jakaa sitä avaa pelejä, niin siis se on ihan kyllä maagista. Että ei niinku Veikkausliigasta mun mielestä löydy toista. Kyllä, kovasta kaverista on kyse. Tosin tuossa Ropsi-pelissä hän ei kyllä hirveästi joutunut hommiin, että siellä sai paistatella ilta-auringossa lähinnä, mutta oli siis se yksi Ropsilla niin aika hyvä vaarallinen roikku maalin katolle siinä ottelun toisella puoliajalla, mutta muuten aika rauhassa sai tässä pelissä Vasjuutin olla. Joo. No sitten oli toinen muna, Ilves Epsu. Siinä oli vähän kaksi semmoista joukkuja, että ei nyt oikein vaan jää vähän pippuun. Joo, varsinkin Ilveksellä niin on toi maalinteko aika vaikeeta. Tosin vaikka maalinteko on ollut heille vaikeeta, niin pisteitä on plakkari silti ihan ok määrä. Kyllä. 7 maalia vaan tehty tällä kaudella tähän mennessä, että siihen pitäisi löytää lääkettä. Mutta Ilvekseltä positiivinen asia oli se, että he pääsivät palaamaan tällä kaudella eka kertaa Tammelaan. Ja se on kuitenkin ainut paikka heille pelata sitä jalkapalloa hienossa ympäristössä. Yleisömääräkin taisi olla pitkälle yli 3000, niin siitä on hyvä heidän jatkaa. Mä en ole nähnyt yhtään Vepsun peliä mun mielestä tällä kaudella vielä. Et pitäisi varmaan mennä Vaasaan tuossa lähiaikoina, mutta miten oot sä nähnyt tällä? Joo, kyllä niitä on tullut pari katteltua. Että se peli on tällä hetkellä? Kyllä no eniten siellä silmää pistää itselle se, että niin Strandvallin ja Hakolan erittäin hyvät erikoistilanteet, että niistähän on tehnyt paljon maaleja tällä kaudella. Strandvallilla on 5 maalia tilillä ja he Hakolan kanssa niin laittaa kyllä todella hyviä sivuvapareita tai sitten ihan vapareita suoraan sektorista pussiin ja hyviä. Joo. Kulmia, että niistä on tullut paljon vaarallisia tilanteita. Joo. No, ehkä mäkin pääsen jossain vaiheessa. Mutta sitten, Kups ja IFK Mariehamina. Kyllä, se oli hieno ilta Savon sydämessä ja yleisöennätys tähän mennessä 3500 tälle kaudelle ja siitä on hyvä lähteä parantamaan ja tietysti Egyptin prinssin jäähyväiset, että kyllä. Tuollaiseen lyhyen keikkapestiin sisältyy aina paljon riskejä ja kysymysmerkkejä, mutta nyt on helppo sanoa jälkeenpäin, että kyllä kannatti, että vaikka mies ei esiintynytkään kuin 6 pelissä Kupsin paidassa, mutta kyllä siitä oli iloa kyllä kaikille, totta kai seuralle, kannattajille ja myös hänen kanssa pelaajille, mitkä saivat nauttia ja kehittyä hänen kanssaan reeneissä sun muuta. Tässä on hyvä niin kuin mun mielestä aika selkeä vertauskohta sitten katsoa siihen klubi Egyptin ihmeeseen. Joo, se on sitten taas toinen ääripää. Niin, että se on niin kuin mennyt ihan päin seiniin tavallaan ainakin tähän mennessä, että ei ole niin kuin onnistunut. Näin. No sitten tietysti Rasse teki 2 maalia. Kyllä, Rasse on kyllä liäkeissä, että alkukaudesta laiturinakin pelasi hyvin ja teki muutama maali, mutta nyt kun hänet on siirretty sentterin paikalle, niin aivan pitelemätön. Ja kun tarjoulu pelaa, niin kun Mariehamina vastaan keskityksiä tulee oikealta ja vasemmalta, niin mies tökkii niitä sisään ja tietenkin on myös uhka pystypalloissa ja 8 maalia plakkarissa. Siitä on hyvä jatkaa ja se on loistavaa, että Kupsi on löytänyt tällaisen maalipyssyn siihen sentterin paikalle, koska Liattuan pojasta ei kyllä tällä hetkellä näytä olevan juuri mitään hyötyä, että lähinnä happivarkaan
happivarkaan rooli. Arvostan happivarasta. Kyllä. Mutta jos katsoo KuPSia, niin KuPSillakin on nyt silleen maalit, niin on paris aika niin kuin, ne on vähän jännästi, että tavallaan Pennaselta taitaa olla 5. Joo, Pennasella on 5, kyllä. Ja sitten Russell 8, kyllä. Niin se on aika paljon maaleja kahdelle jätkälle. On, et miten muilta pitäisi tulla ehkä vähän apua? Joo, kyllä se tähän pitkän kauden aikana se tasaantuu varmasti, että sieltä rupeaa Upi löytämään tehoja ja myös Immi Niskanen tulee tekemään tällä kaudella ihan OK-tehot. Ja joo. Kyllä sieltä löytyy vielä ratkaisijoita muualta, eikä Purje vertyy pikkuhiljaa niin, vähän jäkkäämpi mies, niin kyllä siellä on. Menee koneessa, menee hetki. Kyllä, kyllä. Näin. No sitten oli Tepsi Klubi. Klubilaisilla oli ainakin, mitä mä niinku olin nähnyt, niin oli yksiä niinku kohtaamisia, niin Tepsin niinku viimeisiä liigakohtaamisia niiden kanssa, niin on jäänyt vähän hampaankoloon, mutta tänään 0-1 vieraista voitto. Kyllä pitää sanoa, että aika pienet marginaalit tällä hetkellä. Tepsi noussut, Klubi mestari ja 0-1. Joo, eikä se peli edes ollut mitenkään niin kuin täysin yksisuuntaisliikennettä klubin puolesta. Että kyllä siinä Tepsilläkin oli varsinkin loppuhetkellä pari sellaista ihan ok-paikkaa. Ja, Tepsillä on esitykset on ihan ok, ollut monessa pelissä, mutta pistetili karttuu kyllä niin kuin tuskastuttavan hitaasti, vaikka niin kuin esityksessä ei ole mitään hävettävää sinänsä. Joo, se on kyllä totta. Että se, niin kuin jos miettii tosissaan niin Tepsiä, niin niillä on niin uutera jengi, että ne tavallaan toimii jengin tosi hyvin, mutta se, että ne maalit ja tälleen ja katsotaan, onko siellä paljon on, ehkä se aukeaa seuraavalla kierroksella, kyllä. Heidänkin maalihanat. Ja joo, ja Klubille tietysti niin karvaa Suomen Cupin tappion jälkeen, niin kyllä. Tavallaan pisteille, niin se on ehkä ihan hyvä juttu kanssa silleen päin. No sitten niin oli viimeinen peli, mitä viime viikolla pelattiin, niin SIK Inter, minkä Inter sitten jatko Cupista. Kapista tutulla neljän linjalla ilmeisesti. Mä en nähnyt tätä peliä, mutta niin kuin äsken jätkänkään väijyttiin, että siellä olisi ollut se neljä linjaa. Ja 0-1 voitto. Kyllä, nyt tuossa oli niin kuin ennen kapifinaalia, niin oli SIK:lla Inter oli kummallakin huonosti pulla tuunissa. Kyllä. Mut nyt Interille kapivoitto ja voitto tästä SIK-pelistä, niin heidän kuntokäyrä ja meininki näyttää ylöspäin sen sijaan SIK:lla aivan katastrofaalista, että vaikkakin SIK:lla on ollut alkukaudesta on ollut loukkaantumisia, sairasteluita, vähän pelikieltojakin, niin silti kyllä Kautosen olisi pitänyt saada paljon enemmän irti tuosta ryhmästä, kyllä. Koska siinä on kumminkin laatua ja leveyttä, että kyllä tuo 7 pinnaa ja vähiten maaleja tehty tämän kauden liigassa 6 osumaa, niin on, se on suoranainen katastrofi. Kyllä, ja kyllä Seinäjoella ollaan niinku huolestuneita, että se on ihan selvä asia. Kyllä, saa nähdä miten kauan on, annetaan Augelle aikaa siellä, kyllä. Muuttaa kurssia. Mutta ketä muut sä ottaisit sitten niin kuin tavallaan? Niin kuin, ei Suomessa ole silleen se on vaikea kysymys ja onneksi mun ei tarvitse tehdä niitä päätöksiä. Mä pystyn vaan niin kuin keskittymään jalkapallosta nauttimiseen ja ottaa pari olutta siinä ja fiilistelemään Veikkausliigaa. Että mun ei tarvitse onneksi tehdä noita tollaisia päätöksiä. En halua sanoa pahalla, mutta ehkä Augekin on tehnyt samaa. Niin, kyllä. Mutta se on niin mukavaa. Joo. No mutta sitten mennään tuohon seuraavaan kierrokseen. Ensi kierroksella tosissaan, niin Cup-finaali toistuu. Klubi Inter tiistaina. Kyllä. Pelataan. Uskon, että kyllä mä sanoin, että siis siinä Cupissakin niin oli ihan Inter ihan niinku... Oli. Ihan niinku kurjees. Mutta jotenkin se oli semmoista niinku sivulle semmoista tehotonta ja Klubinkin puolesta, mutta kyllähän Klubi oli parempi jengi. Kyllä, ehdottomasti ei siinä. Mutta se ei saa palloa pussiin ja vastustaja roikkuu siinä pelissä mukana. Yksi vastahyökkäys ja siitä pallo pussiin, niin sit onkin huonot housussa niin sanotusti. Kyllä, mutta kyllä mä vähän veikkaan, että kyllä niinku, et ei tämä tapahdu 2 kertaa putkeen. Kyllä, mutta Interillä on kumminkin se, että on päässyt nyt siitä isommasta kriisistä tuon Cupin voiton ja tuon SIK:n voiton myötä niin eteenpäin. Et ihan ok, nyt saattaa palasta olla vähän paremmin kohdallaan, että joo. Ennen kapifinaalia, kun kävivät Kuopiossa häviämässä 5-1, niin 4-1, niin oi, se oli 5-1, purjettekin aivan loppusekunnilla, tuli taas ajatus katku, mutta joka tapauksessa niin siinä pelissä Interi oli tyypillinen veltto-Inter, joka ovesta ja ikkunasta veti ja 3 topparin linja oli aivan hajallaan, sitten käveltiin läpi ja nyt on vähän ollut tiiviimpää, että 2-0 peliin. Joo, ja ainakin niiden kannattajien kanssa, kun jutteli niin kuin Inter-kannattajien kanssa, kyllä niin sanoin just, että se on niin kuin se muutos siitä, että Suomessa ei pysty pelaamaan 3 niin kuin linjalla. Tavallaan niin kuin, tai Inter ei pysty pelaamaan 3 linjalla. Että jos sulla on joku hienompi auto, niin sitten varmaan pystyy vetämään. Mutta että jos tämä muutos on tapahtunut, niin ehkä pikareettakin saa sitten muutaman viikon taas lisäaikaa. Kyllä. No sitten oli PSG Ilves, kummallakin on maalinteko ihan pikku rikkisen vaikeet ollut. On jo, Ilveskin 7 maali tämän kauden liigassa ja pisteet on se tusinan verran kertynyt ja kyllä varmasti ennen pitkää vissi saa ne vähän hyökkäyspeliinkin soljumaan ja kyllä mä luulen, että Ilves tuolta hakee jonkun niukan
1-0, 2-1 vierasvoiton mukaansa. Kemillä on kyllä erittäin vaikeaa. Niin kuin puhuttiin aikaisemmin sun kanssa, niin kahdella edellisellä kaudella niin he on kerännyt tässä keväällä todella paljon pisteitä. Nyt he aloitti hyvin, otti se SJK-voito, mutta sen jälkeen pelkkä alamäki. Niin, pelkkä alamäki. Nyt voi noutaa ja tulla kyllä. Joo, mä kans toivon, että tavallaan, että mä symppaan Kemiin. Mun mielestä Kemissä on ihan pirun mukava olla käydä, mutta et, kyllä niinku, mulla on kans samanlainen fiilis tavallaan, että et Ilvestä vie, koska ne löytää sen rutiinin jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa siellä vaan tapahtuu näin, sillä materiaali, niin kyllä ne rupeaa harjaa jengeä. Toivottavasti se ei vielä tää kerta, koska kyllä mä vähän symppaan Kemiin. Sitten Tepsi Honka tulee kanssa. Nousia jengit ja tasaisia taistoja heillä viime kauden Livarin puolella ja nyt sitten liigassa ja erittäin tasainen ja vaikeasti ennakoitava ottelu kyllä. Mutta tämä on just sellaisia pelejä, mistä Tepsin pitäisi kyllä jotain ottaa, tällaisia ei saisi hävitä. Että, kyllä mä luulen, että Tepsi siitä tasurin nappasee. Tasainen vääntö, mutta kummallekin pienet niin, pinnalisäykset. Totta, kyllä, mä luulen kanssa, että tässä on niin pienet marginaalit, mutta toivottavasti tulee vaan hyvä peli ja jengi viihtyy. Kyllä. No sitten tietysti Vepsu Kups. Joo, toi Vepsu on kyllä aina vieraissa varsinkin, niin se on kyllä kinkkinen jengi mennä. Niin kuin puhuttiin aikaisemmin niistä erikoistilanteista, niissä pitää olla kyllä hereillä. Ja Kupsin nuori veskari Töyräs, mikä on viime pelit pelannut Virtasen loukkaantumisen takia, 18-vuotias oman kylän poika, niin on pelannut hyvin. Siinä ei ole mitään, mutta varsinkin noissa erikoistilanteissa ja keskityksissä hän on vähän vaikeuksia, vähän haahuilee siinä. Ja sitten ehkä se puolustuminen ohjaaminen ei ole sillä tasolla kuin Virtasella. Niin nyt kun tulee nämä Strandvall ja Hakola erikoistilanteet tässä tiistaina vastaan, niin toki Virtanen oli jo penkillä nyt viime pelissä. Et voi olla toki, että hän aloittaa tässä pelissä, mutta jos Töyräs aloittaa, niin erikoistilanteet, ne on kyllä todella pahoja. Ne tulee siihen maaliin eteen todella kovaa ja kierteisinä palloina. Jos miettii silleen Kupsia ylipäätänsä tällä hetkellä, joukkoa, mitä ei seuraa paljon, mitä sä haluaisit siihen peliin lisää? Niin kuin tavallaan, niin kuin, että onko siinä tarpeeksi nopeutta tällä hetkellä? Koska nopeutta mun mielestä siinä tuntuu, että välillä siinä on ihan pirusti ja välillä sitten se taas vähän seisoo. No kyllä mä sen haluaisin, että Gabriel tulisi nyt, hän on koko kevään ollut loukkaantunut. Sai punaisen kortin Rovaniemellä ja missasi nyt tämän perjantai-pelin, mutta on nyt käytettävissä Vaasassa tiistaina. Niin mä haluaisin hänelle sellaisen hyvän ehjän runin siihen keskikentän pohjalle, koska se tasapainottaa ja saa pelin ja pelaamisen näyttää niin paljon helpommalta monelle muullekin. Et mä haluan, että Gabriel pysyy terveenä siinä ja pelaa hyvän kesän ja totta kai syksyn. Se on suurin. Joo, totta ja muutenkin. Siis se on totta, että silloin kun on itsekin käynyt pahtoon niitä pelejä, niin ei ole ihan kaikki, ei ole siis, siinä oli tää, kuka siinä on pelannut? Saksman. Just. Mm. Niin Saksman ei niinku, ainakin se peli mitä mä oon nähnyt, niin ei ole kyllä pysynyt mukana. Joo, siis Saksmanilla pari eka peli tällä kaudella oli vähän heikompi, mutta sanotaan viimeiset 5-6 peliä, niin Saksman on ollut taas oma hyvä itsensä. Mutta just nimenomaan se, kun pelejä on paljon, europelit tulossa, niin siinä pitää olla sellaisia pussipelaajia, että ei Saksmankaan voi pelata joka peli. Näinhän se on. Se on hyvällä variaatioita ja pitääkin olla leveyttä. Joo, ja nythän pitää harjoitellakin vähän niitä europelejä vastaan. Että tavallaan jos miettii, niin kun, mietin niin europelejä, että mä menen vähän toiseen aiheeseen, niin kun katsoo, että jokainen joukkue, jota klubi pelaa vastaan, niin aika harvassa on ne, jotka lähtee silleen niin vapaasti hyökkäämään. Niin klubi joutuu pelaamaan aina semmosia niin maassa makaavia puolustuksia vastaan. Niin kyllä ne europelit tulee olla ihan vaikeita, koska ei ne, todennäköisesti ne on sitten semmosia hyökkäävimpiä joukkueita ja tavallaan, ei klubi taas pelannut pitkään, mutta eihän niinku pelannut sellaisia. Et sitten jollekin Kupsille ja muille, niin mä luulen, että se on parempi. Kyllä klubi saa hyvää sparrausta noihin europeleihin. Tuossa mielessä ennen juhannusta on Kuopiossa Kups HJK-peli. Siinä pelissä Kupsi lähtee kyllä tykittämään kaikille sylintereillä. Että eikä peruuttele kotiyleisö edessä. Että siinä klubi saa ainakin sellaisia joukkoja vastaan, mikä ei peruuttele. Hyvä. No sitten oli Mariehamn IFK ja Lahti. IFK:kin. Aina välillä se näyttää, että se piristyy ja välillä se on taas sitä mätä ja Lahti. Nyt on tosi kovassa vedossa täällä. Joo, eikä siis Mariehamnallakin ennen tätä Kups-tappioa, oliko heillä neljä peliä vai viisi peliä ilman tappioa. Siinä oli kolme voittoa. Ja eikä Kupsikaan vastaan heidän esitys tarvii niinku hävetä. Et ihan niinku, ihan ok esitys vaikealla vieraskentällä. Ja kyllä Mariehamn on varten otettava jengi ja ei Lahti tuolta helpolla mitään hae. Ei ehdottomasti. Ja mulla tuli mieleen se, että kun mä kävin katsoa sitä Mariehamn Honka-peliä, niin kyllä se oli mun mielestä ehkä vähän niinku vääryys, että tavallaan Mariehamn sen vei tässä silleen. Tai tuli tasoihin. Tuli tasoihin, niin. Että tavallaan et se oli niin pienestä kiinni. Mielenkiintoista on nähdä nyt, kun Mariehamnilla tosiaan Gabriel Petrovic keskentä Dynamo loukkaantui pitkäksi aikaa, niin he hankki tällaisen Amin Nazarin. Joo. Että hän oli Kupsia vastaan Kuopiossa jo penkillä. Ja kun saa isompaa, sitten menee viikot eteenpäin, saa avauksen paikkoja, niin saa nähdä, minkälainen
minkälainen pelimies on kyseessä, mutta kumminkin Malmö kautta Falkenberg taustaa muun muassa, missä on kumminkin pelannut siinä keskikentällä, niin varmasti ihan niin kuin näppärä kaveri. Kyllä. Maanantaina mä menen katsoa IFK-klubin 04. Kaikki muuten, jotka kynelle kykenee, niin mennään katsoa divaripeliä. Ja siellä on sitten minä ja tekemässä sitten haastiksi. Ja kyllä varmaan IFK-jätket on siellä ja klubin 04:kin jengi on kannattamassa, niin toivottavasti saadaan tämmönen divari derby edes. Kyllä, fiilistä. Kyllä, Suomen divari on myös erittäin mielenkiintoinen sarja seurata. On, että on ehdottomasti. Ja hauska mennä katsoa tämmöistä peliä jo pitkään aikaa. Niin kuin, toivottavasti siinä on kunnon fiilis. Kyllä varmasti on. Eiköhän yleisö tule ihan mukavasti lehtereille. Että on varmasti viihdyttävä peli. Ja divarin puolelta suuri ennakkosuosikki Kokkola. Joo. Millä on kaikki suosikinpaineet hartioilla aloittunut parilla voitolla tuossa noin alkukauteen, mikä on heille erittäin tärkeää. Että he on satsannut todella paljon ja hankkinut Kalle Multasia sun muita sinne nippuun. Että nyt olisi tulosta tultava. Kyllä. Joo, jännä tulee. Mutta ei mitään. Hei, me katsojat nähdään maanantaina Soneralla ja sitten ehkä mennään tiistain katsoa pelejä. En ole ihan varma vielä. Puhutaan ensi viikon lisää. Todennäköisesti lauantaina niin Metro Derbyyn sitten Honka klubipeliin. Itse asiassa olisiko se ollut klubi Honka peli? Kyllä klubi Honka, mutta Kuopiossa on samana päivänä samaan aikaan parempaa herkkua tarjolla. Ei vitsi, mulla on niin täys lauantai, pakko mennä Rasse purasee kemiin, ehkä jopa hatulliseen edestä. Se voi olla. Hyvä, hei, kiitos paljon, kiitos ja en kertaa.